viimeistä arvostelua käydään läpi. Ja nyt täytyy sanoa, että on, sanottaisiko, että nyt on erittäin kova lövy kyseessä. Sen verran niin kun voin sanoa, että itselleni bändi on kyllä tuttu, hyvinkin tuttu. Sade Empire, Suomi, Kuopio, 99 perustettu. Mutta nyt jos mennään niin kun tämmönen harmiina, tai semmoinen pikkunen historia. Tosiaan levyjä on tullut, demo tuli 2000, Throne of Eternal Night, sitten tuli Daemon demo, sitten tuli Escansen of Pain, sitten tuli pitkä soitto 2004, joka oli erittäin hyvä, Synthetic. Sitten tuli single Silvercrest Ecstasy 2006, sitten tuli Into 2DOS. Ja silloin itse asiassa joo. Bändissä niin kun on niin kun, juuri niin kun toi äskeinen Into SIGGATEOS, ja sitten tuli Zero Nexus, ja sitten tuli Omega Arcane 2013. Ja se oli jännä, että muistan niin tämä Omega Arcane, niin tämä kuulostakin niin hölmöltä, mutta minä löysin tämän K-Marketin Alelaarista. Ja sitä minä ihmettelin, että miksi Saint Empire oli silloin niin kuin K-Marketin Alelaarissa. Siis K-kaupasta kävin ja siellä oli muutamia niin kuin levyjä, iskelmälevyjä. Sitten oli juuri tämä Omega Arcane, Saint Empire. En ostanut kyllä, mutta siis oli alennuksessa. Ja ihmettelen, siis 2013 levy. Ja olen kyllä kuunnellut itse asiassa senkin levyn, mutta se oli ehkä pikkasen tuo 2013 ei ollut toimiva. Mutta sitten niin kuin Poetry of the 3 Minded 2017, jonka jälkeen ei ole tullutkaan sitten levyjä, paitsi nyt 2023. Niin tuossa Poetry of the Indemignedissä niin oli jo semmoista, että nyt on tulossa jossain vaiheessa tulee ja räjähtää, ja näin on kyllä käynyt. Uusin levy Sun Holy, ilmestynyt viime perjantaina, kun tämä on ilmestynyt. 53-41, 9 biisiä. Oi. Nyt voidaan sanoa, että nyt on niin yllätys. Mutta siis nyt voi sanoa, että on kova. Äärimetalli suomalainen levy. Itse asiassa Saint Empire on kyllä, miten sen nyt sanoisi, genreiltään. Täytyy vähän pilkaista metalli. Arkivestahan minä näitä aina katselen ja lueskelen teille. Symphonic Instrudial Death kautta Black Metallia. No, siis tämähän on sinne päin aika paljonkin. Voidaan sanoa, että suomalainen sama verokkeus voisi Wintersan. Suomalainen äärimetallin kulmakiviin lukeutuva Saint Empire. Kuudes studioalbumi Sanholle. Ja levyn kappaleita yhdistää tosiaan kaunis, semmoinen kaunis maailmamaisema yhdistettynä semmoiseen brutaaliseen musiikkiin, eli kitarat ja syntesaattoriorkestraatiot. Voin sanoa, että bändi muistuttaa erittäin paljon niin Timmu Porkiria tai Threat of Filthia jollain biisillä. Ainakin esimerkiksi tuossa In Amost, The Boots, Sun Holy, ja varsinkin kuulostaa aivan Timmu Porkirilta semmoinen biisi kuin Maroon. Ehdottomasti omaa leimaista monipuolista metallia, mutta niin kuin sanotaan, että Saint Empire on niin kuin viimeistä säveltä ja soittoa vaille on vedetty tämä priimaksi. Ja kokoonpanomuutoksia tietysti on, kun Henrik Ämäläinen, hän on niin kuin kuitenkin monipuolinen suomalainen laulaja ja basistina on. No joo, katsottaisiin tämä kokoonpano nyt kuitenkin. Mutta sanon, että viimeistäänkin nyt ollaan siis aivan priiman levyn kimpu. Siis niin täydellistä hipova levyä, että en voi sanoa. Olen niinku itsekin yllättynyt. Niin line-upi. Eero Mantere, basso, Juha Sirkiä, kitara, Räsänen, rummut, Aapeli Kivimäki, kitaras ja Henri Hämäläinen, vokaalisti. Niin kuin äsken sanoin, niin aivan niin kuin
viimeistä silausta, niin albumi on tosiaan julkaistu Kandelit Recordsin kautta, ja jolla on tämmöisiä bändejä kuin Devin Gauset, Lebreos, luetellen nämä. Mutta niin kuin Sudden Emperorin toi soundi ja yhtyeen hallittava semmoinen tyyli on tässä niin kuin niin uskomattomasti hioutunut, että en voi mitään muuta sanoa kuin tästä levystä, että todella, todella hyvä levy. Kaiken kaikkiaan, niin kuin sanoin, ne biisit, mistä oli puhetta, niin siinä niin kuin on paljon on viitteitä niin kuin diskografialtaan eninkään, mutta niin kuin sanotaan, että Winter Sunny on aika paljon niin kuin viitteitä sinne päin. Mutta vaikka tämä äänestetti ei ole black metal-albumi tai symfoni black metal-albumi, mutta kuitenkin tässä on hirveästi niin kuin vaikutteita juuri niin kuin Dimmu Borgirista ja kyseisistä muista. Ja siis kaikki ajankohtaiset musiikin, niin kuin bändin soundi on erittäin loistavaa, miten se nyt sanoisi, niin kuin mahtipontista toimivaa. Ja nyt pitää sitten sanoa, että itselleni tämä menee aika vaikeaksi, koska tämä levy on ihan huippuhyvä. In Amongst the Woods 5.14, aivan uskomattoman hyvä biisi, siis uskomattoman loistava biisi. The Apostolle myös ihan täysin niin kuin rimman, siis niin huippuhyvä. This Coffin and Iceland, loistava. Sanhali toimii. Torn Asunder, ehkä minulle ei. Maroon, loistava. Ihan älyttömästi niin kuin Timmu Borgiria ja Red of Wiltia ja tämmöistä. Sitten All Consuming Flame, huippubiisi. Profane and Radiance, loistava biisi. Ja Rate of Bassake. Ja sitten vielä sen lisäksi niin kuin kokonaisuus, mikä minä kuuntelin vielä. Eli kuuntelin eka nämä biisit. Nämä on loistavia, siis uskomattomia. Mutta sitten sokerina pohjalla minä kuuntelin tämän levyn sellaisena, että mulla on sitten nämä kaikki, onko tämä nyt sun mulla sitten eri versio, mutta siis tosiaan mulla, hetkonen, tossa, niin tässä minun levyssä, niin sitten kun on nämä normaalit biisit kuuntelin, niin sitten kaikki nämä niin In Amongst the Woods orkestraliversiona. Pikkusen hieno lisäys tähän. The Apostle, This Coffin and Iceland, Sunholy, Thor Asunder, Maron, Hui, Alcoholsumin Flame, Profane Radiance, Ritual Passage. Eli kaikki muut on niin orkestraatioversiona vielä sen lisäksi. Täysin. Ei mitään syytä, etteikö Sudden Emperor ja Sunholy ole täydellinen levy tälle vuodelle. Minä sanon, että tämä on 5/5. Loistava. Siis en vaan sanoja saa, mutta siis minä pidin tästä todella. Minä kuuntelin tämän yhden kerran läpi ja sen jälkeen, kun olin kuunnellut tämän, niin minun oli pakko kuunnella tämä uudestaan. Ihan sama juttu kuin esimerkiksi Cannibal Corpsen uudella. Tämä iski mulle niin kuin 1000 volttia päähän. Tämä levy on terästä, josta joku voi sanoa, että joo, no se voi olla taas erilaista siis tunnelmalta, että on, mutta tämä bändi on kehittynyt ihan älyttömästi. Ei voi mitään muuta kuin Sunholylle, niin 5/5. Ja jos kyseiset tyypit katsoo tämän arvostelun, niin sanon vaan, että vaikka siinä on hyvin paljon symfonista, mitä se nyt sanoisi, symphonic, instrumental, death, black metalli, mutta siis se on juuri sopivalla tavalla. Ei matkita Timmu Borgiria, ei matkita näitä muitakaan, Red of Wiltia ynnä muita.
siis niin kuin on Dimmuborgin Ant Ocean, Stormlord, Belacor, Safety Bless, niin ei kuitenkaan näitä matkita, mutta siis omalla tavallaan, omalla tyylillään ehdottomasti 5/5. Tulee taistelemaan tämän vuoden omassa genressään, eli Symphonic Instrumental Black Metallissa, niin tulee taistelemaan ykköspaikasta. Siinäpä ne oli nämä perjantain arvostelut, ja tuota, sanon edelleen, että Sated Empire ja Sun Holy. Kannatan, suosittelen kaikkien kuuntelemaan sen levy. Ja jos vielä saa sen orkestration version, eli ne orkestralisatiot, eli orkestraaliset versiot siitä, eli ilman laulua, suosittelen senkin kuuntelemaan. Se on niinku instrumentaalinen, se on ihan täysin niinku, ihan priimaa.